Vihaorjanlaakeri on aina vihanta pieni pensas, joka kasvaa noin 1–2 metrin korkuiseksi. Se on sahalinilaakerin Ilex rucosan ja orjanlaakerin Ilex aquifoliumin risteymä. Risteymän kehitti amerikkalainen kotirouva Kathleen Meserve. Tavoitteena hänellä oli saada englantilaistyylinen orjanlaakeri, joka kestäisi kylmiä oloja. Vyöhykesuositukseksi sille annetaan 1–2, mutta pensas on menestynyt puutarhassamme kolmosvyöhykkeellä hyvin ilman talvisuojausta. Pihaorjanlaakeri viihtyy puolivarjoisella tai varjoisella paikalla, runsasravinteisessa ja happamassa maassa. Kevätaurinko voi kuivattaa nuoren taimen lehdistöä avoimella ja aurinkoisella paikalla. Varjoisella paikalla lehdet pysyvät kauniin tumman vihreinä ympäri vuoden, mutta kukinta on myös tällöin vähäisempää. Pihaorjanlaakerilla on tumman vihreät, miltei sinivihreät lehdet. Lehdet ovat kauniin kiiltävät ja sahalaitaiset sekä piikkiset. Piikkisyys on kuitenkin orjanlaakeria maltillisempaa. Pensas on jo kaunis sellaisenaan, mutta jos puutarhassa on sekä hede- että emipensas, voi se tuottaa koristeellisia punaisia marjoja, jotka pysyvät pensaassa pitkälle syksyn. Marjat ovat tosi myrkyllisiä. Kun pakkanen on pehmentänyt marjan, ne kelpaavat sen jälkeen linnuille. Orjanlaakerin oksia on käytetty muun muassa Englannissa joulukoristeina. Pensaan kukinta on melko vaatimaton. Se kukkii pieniin valkoisin kukin toukokuussa. Pihaorjanlaakeri kestää leikkaamista ja pienen kokonsa vuoksi se soveltuu myös pieniin pihoihin.